Moikka vaan kaikille! Tervetuloa seuraamaan uutta videota. Jos et ole vielä tilannut mun kanavaa, niin laita ihmeessä kanava tilaukseen. Se auttaisi mua huomattavasti tämän YouTuben tekemisessä. Kiitos jos voit auttaa. Mä oon nyt täällä Lempäälässä, eli mun uudessa kotikaupungissani. Täällä ollaan ja tässä on tämmönen jäähalli. Ja tossa oli vissiin joku urheilukenttä vieressä. No kuitenkin mä oon nyt menossa vähän kaupoille. Tänään vapaapäivä, huomenna sitten taas työt jatkuu. On vain yksi vapaapäivä. Niin, pitää nyt nopeasti tehdä kaikkea mitä ehtii vapaapäivänä. Vähän kaupoille. Menen varmaan hommaamaan sieltä grillin seuraavaksi tonne kotiin. Ja katsotaan mitä muuta mä keksin sitten. Olikohan mulla jotain asiaakin? Mietitäänpä. No en mä tiedä, onko mulla koskaan mitään asiaa, mutta elämä on matka ja YouTube on elämä. Vai miten se nyt meni? No joo, ei nyt ehkä aivan niin. Mutta tietenkin tää YouTube on semmonen vähän alustana, että se vaatii koko ajan sitä läsnäoloa siellä videoiden muodossa, jos haluaa, että oma kanava erottuu muista. Ja tätä kanavaa sitten suositellaan katsojille. Niin se on varmaan vähän semmoinen juttu, että näitä videoita pitää tehdä vaan isommalla volyymilla. Ja toivottavasti sitä kautta saa sitten enemmän näkyvyyttä omille videoilleen. No, tää nyt on vähän tämmöistä taiteilua aina ton YouTuben algoritmin kanssa. Mielellään ei pitäisi semmoisia pidempiä taukoja, kun voi olla, että sitten YouTube ei suosittele videoita kenellekään, jos pitää vaikka monen viikon tauon videoiden välillä. Tuokin on oikeastaan aikamoista arpapeliä loppujen lopuksi. Ei sitä kukaan tiedä, miten toi YouTuben algoritmi toimii oikeasti. Jos tietäisi, niin kaikkia videoitahan katsottaisiin aivan järjettömiä määriä. No, tämä tästä jaarittelusta. Mä nyt menen sinne Tokmannille vaikka ekaksi katsomaan, jos siltä löytyisi grilli. Ostan pois, jos on sopiva. Ja pitää katsoa, jos jotain muuta löytyisi. Tommonen airfryeri on ollut mielessä. Mulla on vaan semmonen ihan perinteinen uuni, ei ole kiertoilmauunia, niin airfryer voisi olla ihan jees lisä myös. No joo, mennäänpä katsomaan. Ai, nyt löytyi Lempäälän helmiä. Täällä on Rusta, Puuilo, Tokmanni on tuossa vieressä ja Lidl on siellä vielä sitten vähän kauempana tuossa. Vai hyvänen aika. Ostosparatiisi. Jaa, tuollahan oli Ferrari. Ferrareita. Niin, eli tässä on tää Tokmanni tohon seuraavaksi. Kävin katsomassa siinä Puuilossa. Siellä oli niitä hiiligrillejä, semmosia 29 € semmonen pallogrilli. Ja sitten semmonen pienempi pallogrilli oli 18 €. Mut se vaikutti vähän semmoiselta rimpulalta se halvempi, niin en mä sitä ota ainakaan. Tuossa Tokmannilla taisi olla 24 € semmonen pallogrilli. Mä käyn katsomassa sitä vielä. Palataan kohta. Eikö se ookin mielenkiintoista? No niin, sitten vaan arvauksia pöytään. Paljonko maksoi tämmönen setti? Täällä on siis pallogrilli, airfryeri ja grillaustarvikkeita, briskettejä ja siinäpä niitä sitten olikin. Arvatkaapa huvikseen, paljonko nämä kaikki tavarat maksoi, mitä mä kävin ostamassa. Katsotaanpa miltä näyttää auton kulutus. Semmostahan se näyttäisi. 15,4 kilowattituntia per 100 kilometriä. Ja tosi paljon ollut tällaista ihan kaupunkiajoa. Mutta on myös moottoritietä ajanut. Oiskohan ehkä noin 1/3 näistä kilometreistä tullut motorilla. Ei mikään paha kulutus mun mielestä. Ja mitäs tässä nyt on sitten ajeltu? Muutama päivä ja mulla oli 83% akkua silloin kun mä otin auton latauksesta viimeksi. 142 kilometriä tullut matkaa ja vielä on kuitenkin jäljellä 84 kilsaa
arvioitua rangea. Eli olisiko toi nyt sitten jotain 30% tai mitä lienee. Ei tätä siis näin kesäaikaan kovin usein tarvitse laittaa lataukseen, jos on ihan vaan tämmöistä pyörimistä tuossa lähellä. Ihan kiva juttu. Hyvä kesäauto.